Päivää. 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 Anteeksi kauheasti. Mä vaan huvitti tuo, että osui niin kohdalleen tuo. Luin teidän selän takaa tästä äsken. Anteeksi nyt, eihän se oikein sovellista ole, lukee selän takaa, mutta eihän nyt niin pahaa. No ei se nyt. Nimittäin kun tuossa jutussa näyttää olevan vaan tästä just tästä ihmisten kontaktivaikeudesta. Kun minä tulin raitiovaunulla tänne puistikkoon, ajan tuohon viereen, niin koko matkan ajan kaikki ihmiset istuu siellä tuppisuina, siis puhumatta, katsomatta toisiinsa. Se on minua niin jotenkin tämmönen ilma. Minua se alkoi ottaa jotenkin niin kamalasti kaaliin. Se on totta. Eikö suomalaiset kyllä yleensä puhu toistaan? Onko te samaa mieltä? Oo, Kun etelässä, Terremoliinoksessakin mä olen käynyt, niin siellä niin, tosin ne puhuu eri kieltä, mutta kaikki ottaa kontaktia sillä. Ja en tiedä, onko tässä jutussa justiin siitä, mutta tämä koskettaminen. Kun pikkusen kosketaan, niin se on kamala juttu, eikö ole? Että siis kerta kaikkiaan ei uskalleta koskettaa. Niin. Ja se lähentäisi kyllä mun mielestä ihmisiä. Sehän lähentäisi. No sehän lähentää siis jumalattomasti. Ei uskalleta. Ei uskalleta. Ollaan niin kipsissä, että ootteko te samaa mieltä tosiaan, että se on harvinaista nähdä tämmönen ihminen, joka sanoo, että on samaa mieltä. No mä ehdottomasti. Että kosketusta enemmän, että sitä pitäisi harrastaa oikein lujasti. No täytyisi. Aloitetaan heti. Kulti. Ihmetyyppi. Puhuu toista, tekee toista. No aika hyvä olo tuli jo tosta pienestä.